Upea ja viihtyisä ravintola Turun Ruissalossa. Tässä on ravintola Tenle. Oltiin kuvausreissulla meitsinpojan Röllin kanssa ja käytiin päivän päätteeksi extemporea täällä, mistä on ollut aiemmin edes tietoinen ja paikasta paljastuu varsin viihtyisä, makeasti laitettu ja hyvän palvelun kokonaisuus, vieläpä erinomaisella syömisillä. Tässä vaiheessa video voin sanoa jo, että pitääpä tulla kokeilemaan uudestaan tänne, mitä kaikkea täältä saa, viinejä myöten, koska menu vaikutti tosin hyvin savuselle, mikä tuoksui myös hyvin mahtavalle ulkosalla ennen ravintola-astumista. Menussa oli annoksia varsinkin lihan himoon, ja alkupalosta jäi kummittelemaan mansikka vuohenjuustoannos sekä merenantimet. Päivän tähtenä kuvauksessa toiminut Rölli oli kans hyvin tervetullut, ja hälle tuotiin vesikuppi omien snäkkien kyytipojaksi. Pahimman nälän sammuttajaksi pöytään saapui suositeltu kampasannos, eli grillattuja soijamarinoituja jättikatkaravun pyrstöjä, mikä soossi oli todella hyvä. Saideeksi pääruuan kanssa freesi omenainen perunasalaatti, mikä olisi ollut vielä täydellisempi pienemmillä, mutta runsaammilla omenanpaloilla. Paahdetut perunat yrttiöljyssä, dirty fries, ja näistä paras friterattu kukkakaaliannos, mistä ei näköjään tarttunut videolle todistusaineistoon. Sori. Pääruuiksi ja päivän protskuis sitten oman listan, eli parhaiden briskettien joukkoon Suomessa kiilannut 200 gramman siivutettu mehukas edustaja. Erittäin maukas, mitä voi suositella helposti kaikille briskettien ystäville. Jälkkäriksi espresso ja muhkea mansikko unelma, missä ruskitettuu voita, pinjansiemen jäätelöä, mansikoita ja suklaista taatelikakkuu marengin, suklaakastikkeen ja sitruuna kermavahdon kerran. Joku pieni maku muistutti jopa dumlekarkeista. Ihan mieletön jälkkäri. Tämä oli omalta osalta pikavisiitti, mutta silti voin suositella käymään täällä. Kun saavut tai poistut ravintolasta, saattaa sua komea ilmeisemmin romumetallista tehty bänditaideteos. Raflan takaosasta löytyy muuten vielä tällainen iso ulkoterassi. Tämä on siis satamassa. Varmaan pääsee botskillakin. Todella nais. Tulee varmasti toistekin.